suvaitsematta häntä, että ei tule sit mitään väärinkäsityksiä tai vääritilanteita, eikä tarvitse tehdä siitä olosta sitten epämukavaa siellä 24. Bingo. Valitettavasti Japen positiivinen lärvi sulaa saman tien, kun hän saa Mattun viimeisimmät perseilyt sinisilmiensä eteen. Matun perse naistuu oikein hyvälle. Mikä siinä oli pahinta? Mattu hiero siellä tissejä jätkien naamalle, oli alasti toisten sylissä. Vittu, joku hiero Kyrpääsen naama on tommoista ihan tajutonta käytöstä, ihan uskomatonta. Kyllä se on Mattunkin pian myönnettävä, että jos ei enää erota, puhutaanko tässä nyt siitä, mitä oma kultamussukka on puuhailut viime aikoina, vai siitä, mitä Pornhubin etusivulla näkyi ensimmäiseksi. Voi olla, että hieman tuli vedettyä reissupäin persettä. Onko sä valmis ottaa itse mistään vastuuta? Ikävä kyllä näyttäisi siltä, että Kuronen hyppää mieluummin rekan alle, kuinka roustaamaan varattuja naisia. Jos joku varattu mies hieroisi kyrpäänsä sinkkunaisten naamariin, näkisimme tässä nuotiolla sellaisen liekkiporsaan Kurosen grillauksen jäljeltä, että hän saisi Petalta kirjeen. Mutta Mattun yhtä lailla perseelle